Tosiaan, tänään mä kerron teille tämmöisestä huutiskeissistä, mikä tapahtui tossa pari päivää sitten. Te saatatte muistaa Luutun siitä videosta, missä mä ja Wasabi ostettiin Luutun OnlyFans ja arvosteltiin se. Wasabi osti Luutun OnlyFansin. Tää on jotenkin paljon vähemmän järkyttävää kuin mitä olisi voinut kuvitella. No, mikä on arvosana Luutun OnlyFansista? Mä sanoisin, että 5/5 on tosi hyvä. Kannatti ostaa. No. Eräs kaunis päivä mun Discord-serverillä näin hyvin kauniin otoksen. Naurahdin tälle ääneen ja postasin sen mun MyStoryin. Sitten joku pari tuntia myöhemmin se kuva vaan katosi mun MyStorysta. Ja mä kuulin, että Luuttu oli postannut sen MyStoryin ja käskenyt reporttaa mun Snapin. Valitettavasti mä en näe Luutun Snappia, koska Luuttu on blokannut mut Snapissa. Luuttu, ota blokki pois! Miten mä tiedän, että mitä mersumiehelle kuuluu, jne. No siis... No joo, toi on meitsi, tai semmonen niin kuin tikkuukko-versio meitsistä, et juu. Valitettavasti tämmöisissä someissa, kunhan tarpeeksi moni reporttaa jonkun kuvan, niin se poistetaan. Tää toimii kanssa YouTuben kanssa, kuten mä sain kerran tietää, kun mun moderni taideteos Marko Sedän lapsikuume-video poistettiin. Tässä videossa oli äärimmäisen korkealla budjetilla tehdyt animaatiot, ja siinä oli aika rajua läppää siitä, miten Marko iskee mussuja. Valitettavasti laki suojelee mussuja, mutta Marko uskoo, että moni painaisi niitä, jos laki ei näin sanoisi. Mä kuitenkin kysyin Markolta, että onko hän ok tämän videon kanssa, ja Marko ymmärsi, että kyseessä on läppä, ja antoi videon olla. Heittäähän Markokin ihan next level härskiä läppää. Kuitenkin tätä videota reportattiin tutusti, ja se meni alas 4 kertaa. Joka kerta mä jouduin selittämään jollekin YouTuben jäbälle, että mä olen kysynyt Markolta, onko video ok, ja se palautettiin. Se poistettiin, sit se palas, se poistettiin, ja 4. kerralla mä poistin sen mun tältä kanavalta, ja laitoin mun kakkoskanavalle. Ja sieltä sitä videota ei ole koskaan poistettu. Onneksi siinä jossain 50 000 tilaajan kohdalla tulee jonkinlainen esto tämmöiseen toimintaan. Tämä kuvahan Luutusta on selvästi editoitu. Jos katsot tarkkaan pikseleitä, huomaat, että tätä on käsitelty 1000H Snapchatissa, missä voi lisätä mihin kuvaan vaan, minkä vaan tekstin. Eikä tämä mun mielestä edes ole mitenkään hirveän törkeä. Että voishan siinä lukea, että Megis on parempaa kuin ES, mikä on tosi tyhmä asia sanoa. Muistakaa lapset, jos joku juo Megistä, niin häntä kohtaan on ihan ok käyttää tappavaa väkivaltaa. Mut juu, ei mulla oikein mitään muuta analyysiä tästä tilanteesta, kun ei tästä koitunut mitään muuta haittaa kuin se, että se yksi meemikuva poistui mun MyStorysta. Ja siitä ei edes tullut sitä sääntörikkomusjuttua Snapchatissa, mikä ei kai edes tee mitään, koska mulla on tullut se varmaan 500 kertaa. Et asia on sit just näin ja meitsi ei genostu.